Liselotte kuule. Liselotte kuule, käydään taas pisulla. Sillä on aivan hirveä pissa. Noin. Joo, jää siihen pissalle kuule. Mä heilutan tätä. Täällä on kyllä aivan hirveä sotku. Oi ei kuule. Mitähän se töpsö oikein meinaa, kun hän on siivonnut aivan hirveesti joulun alla joulupukin kanssa ja nyt mä oon tälleen mennyt vähän niinku sotkemaan tää. Ehkä pitäisi ruveta vähän kuule siivoamaan, mutta täytyy antaa hänelle nakkia ensin välillä. Noin hän syö nakkia sille, noin. Joo, mut nyt täytyy ruveta kuule siivoamaan. Ei auta muu kuule höpsö, kun nyt vaan tartut itseäsi niskasta kiinni ja alat siivoamaan. Nonni, nostetaan tuolit kuukaa. Nyt teidänkin kannattaisi kotona laittaa kaikki paikat tips töps töpsilleen, niin sit on niinku hyvä olla jouluna. Nonni, mut hei, mä jään nyt siivoilemaan tähän näin, niin menkää tekin laittaa paikat kuntoon. Moikka!